loistava Dr. Alban poveri. Ei vaan, se on varastettu tuo nimi sitä viimeisimmästä uunosta, joka oli siis kokoelma vanhoista uunoista, It's My Life. Se oli This Is My Life. Ai jaa. No mutta siis, se on niin huono, että teki mieleni itkeä, kun katsoin televisiosta sitä. Mielestäni ihan kohtuu uuno kuitenkin, sehän oli vain tämmönen ikään kuin loppuyhteenveto, summaus, tribuutti Spedelle, ja kyllä minä ainakin kyynelehdin lopussa. Niin siinä vaiheessa, kun Pasasen Pertin patsas oli, niin... Niin, ja sitten kun nämä... Krokotiilin kyyneleet valuivat... Tuttujen hahmojen... Pitkin lihavia poskia. Tuttujen hahmojen siluetit kulkivat auringonlasku, eli Sörsersen, Turhis ja Pasis. Näinhän se meni, näinhän se meni. Mutta hei, meillä on täällä joku tuonne kilpa. Meillä on tuonne kilpa. Yleäks, elyeks. Moi. Moi. Kummalla on radio vastaanotin päällä? Varmaan sillä toisella. Joo, aha, nimenomaan. Ei ole enää täälläkään. No loistavaa, näinhän se... Hävisikin tämä ikävä kaigu. Nia soittaa Pirkanmaalta. Hyvää huomenta. No, huomenta, huomenta. No mitä Pirkanmaalle? No, ei ole näitä musloneita nyt ainakaan näkynyt, että ihan tämmöistä aurinkoista aamua. No mitä se nyt niin, että ei ole musloneita näkynyt? No en tiedä. Outo juttu. Eikös niitä mennyt enemmänkin tuonne jonnekin muualle päin Suomeen silloin aikoina? Eli mufliksi. Mufliksi. Jaa, en tiedä. Menenkö niitä mihinkä? Pistäpä kuule niin, ja jos pystyt, niin Pirkanmaan kovin menomesta. Oh no, kuule, kun en käy ulkona. Miksi? Siis sisällä vaan vietät aikaa koko ajan. Niin, tai no, okei. Okay, no en ole poistunut asumuksestani vuosikymmenen. Mä ymmärsin, että nyt varmaan puhutaan jostain ravitsemusliikkeestä. No kyllä näin, niistäkin. Oletko niin syvä vakaumuksellinen kristitty, että ei pysty? Joo, just semmonen kato, että ei kauhean aate täällä. Ei kun on tota noin, niin noin lapsi siunaantunut, niin ei sillä lailla tule lähettyä, mutta... Kyllä mä kuulen luulen, että joku semmonen Tampereen baari se varmaan voisi olla sitten. No voihan se olla. Nyt kysyä joltain. Okei. No, mutta alan naiselta. Niin, alan naiselta enemmän. Ammattilaiselta kyllä. No joo. Hei Mia, tervetuloa kilpailuun. Kiitos. Ja Mari soittaa Ilmajoelta. Hyvää huomenta. No huomenta, huomenta. No mitä Ilmajoelle? No mitäs täällä oli? Semmonen mukava syksyinen aamu, että 200 pakkasta. 200 niin, pakkasta? Juu, luulot pois heti kättelyssä. Eli maa kuurassa. Kyllä joo, ja lasien ravaaminen, tästä krapaaminen, niin kun lähdet liikkeelle autolla, niin Jeesus se herättää. Minkälainen auto? Pakko kysyä, anteeksi. No ihan tämmönen Kia. Kia? Kia. Itse pidän siitä kovasti, kun saa moottoripyörän mittaristot raaputtaa puhtaaksi tästä kuurasta, niin se tuntuu hyvin luottavaiselta sen jälkeen lähteä tämmöiselle kiintelevälle märälle asfaltille ajelemaan. Se on oma suosikkini. Mutta ei se mitään. Tänä aamuna sain, vältyin siis tältä, pääkaupunkiseudulla ainakin. Niin kuin menit bussilla niinkään. Ei, totta kai moottoripyörällä, mutta ei ollut niin kylmä. Pyörän mittari näytti ruhtinaalliset 7 astetta. No herranjestas. Sehän on aika hyvin. Vielä on kesää jäljellä. Vielä on kesää jäljellä, vielä tulee kauniita päiviä. Ihan kiva. Jatketaanko tätä? On klassikko. Kyllä. Klassikoinen klassikko, Eye of the Tiger, kuten eräs kollega kerran upeasti veisti. No mutta hei, tilanne on siis se, että kumpikaan ei ole tiennyt kuin karsivaan kysymykseen vastauksen, ja sehän kuuluu tänään tarun hohtoisesti. Ville, ja mitä ovat muflonit? Lammas. On oikea vastaus, eli lampaita. Molemmat tiesi oikean vastauksen. Ajankohtaista urheiluviihde, turhatieto, kategoriat, onko kysyttävää säännöistä? No ei, kai sitä pitää huutaa omaa nimeä lujaa sitten. Kyllä, näin se meni. Mari! Ja noniin. Potissa on siis yleäksi juomapullo, ja kilpa alkaa. Ajankohtaista, ensimmäinen kategoria. Minkä niminen hirmumyrsky riehuu Yhdysvaltain rannikolla? Mari. Mikä? Gustav, oikea vastaus. Tilanne on 1-0. Mari johtaja. Kysyttiinkö jopa tällä viikolla aikaisemmin kerran tämän, vai oliko viime viikon puolella? Kysyttiin eri tavalla, koska se ei ollut vielä silloin edennyt Yhdysvaltain rannikolle. Aivan, mutta... No joka tapauksessa. Tämä on kuitenkin vielä pursuit. Kyllä. Pitäisikö ruveta kopioimaan kysymyksiä vuosien varalta pikkuhiljaa, ettei tarvitsisi aina kirjoittaa uusia? No niin. Ajankohtaista toinen kysymys. Kuinka vanha on Suomen kommunistinen puolue? No voi jees. Mikä? Voi jees.
Pyöreitä vuosia juhlitaan. Mari, kokeile. Mariko. 80. Ei riitä, niin jo. No, mä sanon, että 90. No, kyllä. Se on oikea vastaus. Oletko puolueen jäsen? No, vaikka mulla onkin punainen Nissan, niin en oo. Nissan? Niin, niin. Punainen Nissan. Nissan, niin. No ei se mitään, 1-1. Ja siellä yes. Jälkikasvu armatonta meteliä pitää taustalla. Ei se mitään. Ei se mitään. Seuraava kategoria urheilu. Kuka on jalkapalloseura HJK:n päävalmentaja? No, ei perkele. Mitä? Nää on ihan väärää lajia nää. Mari, ehti jo huutaa. Marde. Huusitko nimesi? En sanonut. Ai jaa, kuulin väärin. Motskotin vain. Okei. Okay. Muntti Aarinen. Mikä? Joku saa sen sanoa? Mari. Antti Muurinen. Kyllä. Tämä oli ihan perus munan sanan muunnos. Niin, niin oli niin. Kato, täällä ollaan vähän, mä oon täältä Hämeestä, niin mä oon vähän tämmönen hitaamukki. Hidas hämäläinen. Niin. Eipä tuo mitään. Mennään kategoriaan Sport, eli Sport, kuten venäläistäin suomea tai englantia lausuva sanoisi. Millä nimellä lacrosse-laji tunnetaan Suomessa? Mari. Ja ei se crossipyöräily olisi. No ei se ole kyllä. Niin. No ei se ole kyllä hirveän lähellä edes. Valitettavasti. Se on lacrosse, niinkö? Lacrosse. Se on pyöräily. Ei. Haavipallo. Mikä? Haavipallo. Ajaa, täällä on ihan haavi auki, mutta ei. No niin. Nää on vähän tämmösiä. Hei! Tää kilpailu loppuu tähän ja myö pidetään palkinnot, jos tälle ei aloita. Nää on ihan tämmösiä niinku, että se niinku, tää ei oo tasa-arvo. Tää on tasa-arvoa! Tässä ruvetaan vetää tasa-arvokorttia kesken kilpailun, niinkö? Kysykää nyt edes, että kuinka monta teelusikallista leviäyhöttä laitetaan puoleen kiloon piparkakkutaikinaan. No montako? No monta? Yksi. Joo. Soodaa loput sitten. No joo. Mennään kyllä tietysti tuota. On sinänsä vähän turha vehe, koska tämä myö niin piru isossa purkissa, sitä tarvii aina älyttömän vähän. Sano muuta. Tämä on salaliitto. Se on aina vanhentunut se seuraava. Koska itse leivoin suklaakakkoa jokin aika sitten ja yhden teelusikallisen käytin tätä typerää ainesta ja sitten piti ostaa sen tajuttoman kokoinen purnukka. Mm. Niin, mutta kaikki mulla oli hukka. Paras se, että kun mä katsoin, niin mulla oli paras tänne vuonna 1998, niin mä ajattelin, että pitäisikö mennä ostamaan kaupasta. Siis, ei todellakaan varmasti toimi. Vuonna 1998. Joo. Eihän se ole kuin 10 vuotta. Leipuva, hei. Mä oon oikein sellainen pikku kodihengen tarkoittaa. Tässä vähän lämpimäisiä. Hei! Me on pakko mennä kilpailussa eteenpäin, koska no mennään nyt. Nyt loppuu nimittäin se tasa-arvokortin veto. Oho. Tämä kilpailu päättyy ja palkinnot pidetään täällä. Joo, eli viihteeseen. Minkä yhtiön jäsenistöä ovat muun muassa Gas Lipstick, Emerson Burton ja Mige Amour? Mikä yhtiö? Mari? Mari. Ei se Lipsnottia, mikä ihme. Ei ole Lipsnottia. Ei ole Lipsnottia. No, mitä voi Lipsnottia. No joku se. No. Mia. Mia sanoo. No mä sanon vaikka, että joku Lovex. Ei ole, kun se on him. No voi viettävä. Niin, hinni. Gas Lipstick. Mitä nimiä nyt oli? Gas Lipstick, Emerson Burton ja Mige Amour. Ja Gas Lipstick meni naimisiin vastikään. Mm-hmm. No just niin. Kaasu. Hei, meillä on nyt niin kiire, että seuraavaa kysymystä putkeen. No niin, kuka näyttelee miespääosan elokuvissa Solaris, Syriana ja Ocean's Eleven? Mari. George Clooney. Oi. Körge Kluune on oikea vastaus. Körge Kluune. Marilla on kyllä... Viro on kovin näyttelijä. Körge Kluune. Körge Kluune. Körge Kluune. George Clooney. Oi. Sieltä lähtee lausuntaa. No mutta Kilmajolta on kotoisin, niin se sanotaan justihin niin kuin se kirjoitetaan, eikä ruveta vääntämään. Körge Kluune. Just se. No niin. 3-1 mennään turhaan tietoon. No niin. Mikä on Joel Hallikaisen horoskooppimerkki? Mia. Mia. Kaksonen. Ei ole. Mari. Mari sanoo, että vaaka. Kyllä. Oikein. Aivan tajutonta. Hei, viimeinen on 3 pisteen kysymys ja nopeasti mentävä eteenpäin.
Mihin Johanna Tukiaisen ei tarvitse osallistua uudessa koulussaan? Mihin Johanna Tukiaisen ei tarvitse osallistua uudessa koulussaan? Mari. Mari. Liikunta voisi olla vähän hankalaa. No se on varmasti sekin. Tuskin kukaan häntä sinne haluaa, mutta ei ole oikea vastaus. Niin, Mia. Varmaan johonkin leikkauskurssiin. No ehkä sinne kannattaisi osallistua, mutta valitettavasti ei ole oikea vastaus. Ruotsin tunnille. Hei, kiitos hyvästä kilpailusta. Mari voitti ja Niia, parempi on ensi kerralla. Onneksi alkoon Mari ja kiitos Niia kilpailusta. Joo. Hyvä. Moro. Moro.